oikein mukavaa. Torstaipäivää. Mahtava keli pihalla. Todella mahtava aurinko paistaa ja taitapi olla, kuulkaapas, aika liki nollassa lämpötila, jotenka nautitaanhan tästä kelistä kunnolla. Jees, siellä on kuulkaapas kyselty, että onkos mulla akustistakin kitaraa. Kyllä mulla on. Kyllä on. Kyllä. Kyllä todellakin mulla on täällä tällainen acoustic guitar. Jotain soundeja kumminkin täältä lähtee. Kattokaapa, vieläkö sieltä? Ei, tää ei mene minnekään. Ei minnekään, kattokaapa. Ei minnekään. No itse, sinne pidä pikkukeltainen tonne. Juu, nyt men. Hei, joo, tää on karka muuten. Kyllä. This is karka, jep. Juu, kyllä. We have karka. Mutta. Pinkit. Eiku hetkinen, vihreät. Ei oo. No, 100x. Okei. Okay. Thank you. No, pelimerkkejä. Mut mä lähden nukkumaan kyllä nyt. Nyt en pelaa enempää. Tässä nyt pitempään enää. Vaan lähden nukkumaan. Kattokaa. Nyt lähetään. Joo. Kyllä. Mm. Kattokaa. Ui. Nyt Wildwild. Heti Wildwild. Nyt. Se on varma karka. Varma. Wild. Elä trolla. On. Karka on. Varma karka. Ihan varma. Jep. Kyllä. Mut ei sillä ole mitään. Ei kerrassa mitään. Ei. Nyt on ruutu tyhjänä. Nyt on ruutu niin sanotusti tyhjänä. ei mitään. Painetaanpa pikaspinneillä tämä kökkerä poikkeen tästä näin. Näin ja... Näin. Mutta pelimerkkejä. Niin, yhden aikaa mä rupean nukkumaan sit ihan oikeesti. Annappa nyt Wildwildä. Ei. Vihreitä. Plepsi. Hyvää yötä, Plepsi. Hyvää yötä, kauniita unia. Ja näe kauniita unia. Älä näe painajaisia. Missään nimessä ei painajaisia pian nähdä.
ei. Nyt onkin tämmöstä vähän talvista meininkiä VR-pelissä. Aika hienon näköinen toikin mökki, mikä tuolla on. Ja tämäkin auto tässä, niin kyllä tää nyt ihan autolle näyttää enemmän kuin perunalle. Ovet pystyy aukomaan. Kyllä. Hienoa työtä ne tekevät kyllä näiden pelien kanssa, että saavat tällaiseksi. Toi on ihan niinku oikea auto. Ja muutenkin tässä kun lunta sataa ja... On kyllä. Toi mökki on kyllä aika semmonen realistisen näköinen myös. Toi on kyllä vähän semmonen mysteeri nyt, että mikä on tämä mini-auto tässä oikein? Mikä on? Enkä tiedä kyllä mikä tämä toinenkaan auto on. Siellä on joku vekkuli näköjään. Täällä taitaa olla joku varasto tai vajaa. Vajaa taittaa olla. Tässä kun katsoo, niin tuolit ja sementtisäkit ja toi pressu. Tai ihan näyttää niinku aidon oikein. Ruuvipenkkiä, vasaraa, kaljapullojakin löytyy. On kyllä. Tääkin kun kattoo, niin ei niinku oikeelle paljon häviä kyllä. Kyllä nämä on pelit kehittynyt niistä Commodoren ja Amiga 500 sen ja Atari 520 STFM ajoilta. Ja todellakin mä en niinku en pelaa sille, että mulla on nyt hiiri toisessa kädessä ja sitten näppäimistöllä, vasemmalla kädellä näppäimistö, vaan mä olen tämän pelin niinku sisällä. Olen osa tätä peliä. Lumipallojakinhan täällä tietenkin pystyy heittelemään luonnollisestikin. Käydäänhän tota torpassakin sisällä. Terassin tynkä. Onkohan siellä ketään kotosalla? Kohtahan se selviää. Joku siellä taittaa piippua poltella. Mikä häiskä toi oikein on? Aika hienolle näyttää kyllä sisältäkin päin. Aika hienolle näyttää. Vini! Okei. Okay. Ensimmäistä kertaa näin kyllä tommosen niin kasvin, joka vetelee piippua. Joulukuusi. Siellä on sitten iso tämmönen takka. Alkaa käsiä paleltamaan, niin täällä on hyvä lämmitellä. Hienolle näyttää tääkin. Joo. Ei kyllä voi ere niinku tietää, että onko tuo oikein vai joku pelissä oleva kahvipannu. Hienoks kyllä osannut tehdä noin systeemit. Oho.
siellä roskis. Uuni on siinä. Mennäänpäs noin alas ja siitä eikö uunin luukku auki. Päälle siitä. On kyllä se, se tuntuu niin, niin käsittämättömälle, kun ne lasit on päässä. Se on ihan uskomatonta. Se on niinku toinen todellisuus tavallaan. Rinnakkais semmonen todellisuus. Crazy hamburger! Crazy hamburger! Crazy hamburger! This is horrible! Crazy hamburger! Ja haarukkakin vaikuttais olevan ihan haarukka. On kyllä, se on käsittämätöntä, mitenkä on tehneet upeaksi. Joo, kyllä. Nyt ollaankin sitten jo vankilassa. Näitä on siis eri tämmösiä niinku mappeja, kenttiä. Näitä on ihan älyttömästi. Voi olla jouluhommeleissa ja välillä vankilassa ja ihan missä tahansa. Kattokaa sitä tääkin valvontakameraa. Minäpäs nousen ihan tästä tuolilta ylös. Niin kyllä on, on mahtavan näköistä kyllä. Katsotaan taas vähän lähempää ihan, että kaikki nuo yksityiskohdat, niin ei jumaliste, että on mahtavaksi tehty kyllä. Ihan oikeesti niinku olis vankilassa itse. Takaisin tuolille istumaan. No. Siellä on jollekin käynyt köplästi. Tuo tiiliseinäkin, niin näyttää niinku ihan aidolle oikealle tiiliseinälle. Siitä ruvetaanpas tekemään itselle vähän menoaukkoa, mistä pääsee tuonne toiseen huoneeseen. Noin. Siitä eikö sisälle. Mä pikkuisen leikkaan, tästä ei älyttömän pitkää tule. Siis tää nähä kestää ihan monia tunteja. Kymmeniä tunteja saa pelata näitä satoja tunteja. Niin leikkaan tälle aina, että saa vähän nähdä, että erilaisia juttuja. Kyllä tässä aika kuluu. Sen voin luvata, että aika kuluu. Last one. Aika kuluu. Sitkee siis. Joo, noin on tommosia niinku tavallaan vähän niinku granaatteja tai mitä noin nyt on. Sieltä lipaa vielä ja kyllä, minäpä jatkan tässä pelejä. Last one.